Kato, tässä on pikkuinen ravintola. Tässä se on. Mutta... Tää on 4,7 on tää arvostelu. Sen takia pitää... Anna ottaa tähän. Ei tää liian ahas mulle. Häh? Liian ahas. Niin. Silleen Metsä tänne. minä menen tänne. Mut se on katettu jo. Se on katettu. Jos on hyvä tää kastike, se pitää nuolla. Oh, you don't like? I like very much. Seitsemän 70.